Ja sitten seuraava kurssi, lopputehtävä, oli tehdä P3:lle joku kuva. Siinä piti olla niinku kuvattuna jotain niinku ihmistä ja aikaa ja kulttuuria ja jotain semmoista. Se jäi mulle vähän hämärän peittoon tämä aihe. Tosi hankala keksiä, niin kuin, mitä minä siihen tekisin. Mutta sitten yhdellä tunnilla niin sain tosi nopean inspiksen ja tein vähän luonnoksia ja näytin senseille ja ne tykkäsivät siitä kauheasti. Ja, joten tein sitten sen. Ja senkin tein tosiaan vähän kiireessä, koska nämä kurssit loppu vähän tosiaan odotettua aikaisemmin. Mutta joka tapauksessa. Tän tosiaan tosi hyvin pysynyt tässä keskiin, mutta en kantavissa kaiken. Oh my god, boobs! No joo. Tässä oli mua ideana se, että nykyään internetillä pääsee niin joka paikkaan hommattomuun vielä. Tietokone tuolla on. Mäkki tietenkin. No joo. Niin, että internetillä pääsee joka paikkaan ja internet tavoittaa ihmiset kaikkialla. Ja näin. Tein line artit musteella ja silkkinällä ja terällä. Ja sitten väritin vesiväreillä, joissa olisi vielä vähän parantamisen varaa. Mutta no. Joo, tää loppujen lopuksi on ihan jees. Paperi oli vähän perseestä, se ei ilmeisesti ollut ihan kunnon vesiväripaperia, niin... mutta, no. Joka tapauksessa sain tehtyä. Sitten oli vielä valokuvauksen kurssi ja... niin, mutta... kuten nämäkin, tein senkin kiireellä, sen valokuvauksen tehtävän, joten se on aika paska ja en näytä sitä teille. Valokuvauksen opettaja oli kyllä tosi mukava, että ei sen puoleen. Sain B:n. En tiedä, onko se sitten hyvä vai huono. Kuitenkin loppujen lopuksi minun työt oli aika perseestä, niin ehkä se on vaan hyvä. Tässä olisi pari kuukautta vielä aikaa. Kuten aikaisemmin mainitsin, ystäväni tulee tänne Suomesta ja lähdemme sitten pyörimään tuonne paikkoihin. Ajattelin, että nyt olisi hyvä aikaa tehdä kaikkia komiksiprojekteja. Mulla on tosiaan se minun web-sarjassa odottamassa edelleen. Se on varmaan odottanut yli vuoden uutta sivua. Mulla vaan tuli viime kevään kiireiden takia vähän semmonen blokki, että se ei sitten enää kauhean kiinnostanut. Pitäisi saada siitä nyt sitten vähän kiinni taas. Sitten tein tuossa jouluna tai uutena vuotena semmoisen pienen sarjasjutun. Ja sekin pitäisi saada päätökseen. Ja sitten on tässä vähän semmoista isompaa blokkista ja ensi syksyn Helsingin sarjasfestareille voisi kans yrittää saada jotain fiksua pienlehtää aikaiseksi. Niin nyt olisi tosiaan hyvä aikaa tehdä sitä. Eipä tässä muuta tällä kertaa. Pitää tästä vielä siivota tätä kämppää. Mie lähden tuonne erään ystäväiseni luo yökylään. Joten jatkan töitä. Nähdään.